Noniin. Tää on siis mun kanava ja tilatkaa, jos te katsotte tän, please. Siis tää on mun eka video, mä kerron tästä kanavasta. Ja Juliuskin tässä. Käykää seuraa sen kanava. Sen nimi on Jupuks. Jupuks. J-U-P-U-X. J-U-P-U-X. Ja mä otin tänne kanavalle random sisältöä. Tää on niinku aloitusvideo vasta. Tänne tulee kyllä paljon muutakin. Siis huomenna mulle tulee ehkä jotakin hyvää videoa. Älkää kysykö näitä, mitä mulla on tässä. Ja Juliusta sakkaa jotakin keppiä. Mä asun Oulussa, sen mä voin sanoa. Jos te olette kattonut Juliuksen kanavaa, eli Jupuks kanavaa, jos te katsotte sitä, niin jos te ette katsoa sitä, niin te tiedätte muut. Ja nyt mulla on vihdoin oma kanava. Siis joo, mä kuvan puhelimella niin kuin Juliuskin. Mä teen tänne kanavalle jotakin niin random sisältöä kuin voi tehdä. Ja siinä tänä aikana mä teen tehdään salattia, koska tehdään salattia on oikeasti mun video, mutta se on Juliksen kanavalla periaatteessa. Tai se on niinku meidän yhteinen. Se on meidän yhteinen video, mutta mua näkyy enemmän. Mä teen tehdään salattia. Mä teen niinku vähän niinku ruokavideota, semmosia feikkiruokavideota, semmosia ihan hirveen makuisia kaikkea. Sitten mä teen jotakin, mulla on tulossa video, kun mä saan 20 tilaajaa. Mä menen vaatteet päälle järveen. Älä matkii. Et sä mene vaatteet päällä? Niin, mutta Eiku meet sä vaatteet päällä, mutta sä meet... Mä meen, et sä oo mennyt ikinä vaatteet päällä. mutta mä oon menossa. Ootko? Eikö sä? No, sä sanoit eilen, että en mä ehkä vaatteet päällä, kun sä sanoit, että sä menet uimahousuilla. No ihan sama. Mä menen vaatteet päällä. Mä hyppään silmätkin järveen vaatteet päällä. No mä menen pyörällä vielä. No sä menet uimahousuilla, mä menen bro vaatteella Niin, silmät. mä menen pyörällä vielä. Mitä se missas? Hei! Hei, tuolta tulee joku auto. Mä en viitti näitä rekisteröikilpeitä näyttää. Jos se olisi jotakin varkaat, niin ei oo toteuttaa. Kuka me läheltä sua? En mä tiedä. Ei kukaan näe sua. Näkkä. Hei, laittakaa kommentteihin teidän lempi tai... Siis se ohitti tuolla. Se niinku kääntyi toiselle kaistalle. Niin. Mut laittakaa siis kommentteihin toi teidän lempikanava, koska mä haluan tietää. Laittakaa kommentteihin lempikanava. Ja muuten nyt oululaisilla, tai ainakin meillä oululaisilla, niin oululaisilla on alkanut lomat, joo. Hei ja muuten, mulle tulee 3 viikon päästä My Day Helsingissä. Mä menen Helsinkiin, niin My Day tulee Helsingissä. Mä vähän kuvaan siellä. Mä kuvaan, kun mä käyn Poromagiassa ja mä kuvaan, kun mä avaan boosterit. Mutta mä avaan ne boosterit vasta kotona. Sitten. Kun tulee videota tästä, katsoa ja tilatkaa kanavaa.